Tässä on nyt tämmönen mahtavaa ikiliikkuja, samaa ikiliikkuja tehty teipistä ja pahvilautasesta ja rautalangasta, joka on tuolla netissä. Elikkä tuolla on tuommoinen pikkunen kela, rakennetaanpa sinne tuolla. Tuo antaa signaalin tuolle sähkömagneetille. Elikkä tuossa on pultti ja se ympärillä on käämilankaa ja se vetää sen niin kauan sille kuulalle vauhtia, kun se on tuossa pultin puolivälissä ja se lakkaa sen jälkeen vetämästä, ja, mutta kuulo ei osannut vauhtia ja se kiepsauttaa tätä kautta ympäri takaisin tänne lautaselle. Tämä on ihan pelkistä transistoreista rakenneltu tämä ja konkista ja keloista koko hässäkkä. Ei ole mitään älyä sen isompaa. Niin, katsotaanpa miten tämä pelaa.